Helsingin yliopiston metroasemalta päärautatieasemalle ja Espoon suunnan metroille. Helsingin yliopiston asemalta pääset helpoiten Kampin metroasemalle ratikalla 9 tai 9B. Lähin pysäkki on suoraan aseman yläpuolella oleva Kaisaniemen kadun pysäkki. Jos jatkat matkaa kävellen, pääset Rautatientorille kulkemalla oikealla puolella olevan käytävän läpi ulos. Kaisaniemen kadun pysäkille pääset helpoiten A-uloskäynnistä, eli aseman lippuhallista K-supermarketin ja pankkiautomaattien vierestä nousevien liukuportaiden kautta. Pääset samalle uloskäynnille myös liukuportaiden takana sijaitsevilla hisseillä. Oikea pysäkki on heti metroaseman sisäänkäynnin edessä, kadun toisella puolella, Kinopalatsin edessä. Pysäkki on laituri 2. Valitse ratikka, jonka määränpää on länsiterminaali. Jos liikut pyörätuolin kanssa, käytä ratikan etuosan luona olevaa suojatietä. Näkövammaisille on äänimajakka ratikan takaosan luona olevalla suojatiellä. Olemme lisänneet kävelyreitille kesäksi myös kattavasti opasteita ja kylttejä. Rautatieaseman pysäkki on Kaivokadulla päärautatieaseman vieressä. Asemalta lähtee lähijunia ja kaukojunia. Jos matkustat metrolla Espoon suuntaan, jää pois ratikasta Simonkadun pysäkillä. Jatka pysäkiltä ratikan menosuuntaan ja käänny oikealle Annan kadulle. Metroasemalle pääset kauppakeskuksen sisäänkäynnistä. Esteetön ovi on vasemmassa laidassa. Ovi aukeaa painikkeella. Voit myös käyttää viereistä hissiä. Valitse hississä painike E. Mene ovien vieressä olevia liukuportaita yksi kerros alaspäin. Metrolaiturille vievä hissi sijaitsee liukuportaiden takana ennen bussiterminaalia, Jungle Juice Barin ja postin pakettipisteen lähettyvillä. Kulje suoraan kauppakeskuksen keskusaukion läpi ja tulet metrolaiturille johtaville liukuportaille.